Moi. Moi, täällä taas. Tota, edellinen video oli IG Live, jonka mä pidin 25. Ja se oli itse asiassa syntymäpäivä, kun meidän tytär syntyi. Ja Ilma ja meidän tytär on tällä hetkellä matkalla tänne. Niin mä ajattelin, että mä teen tämmöisen videon sillä välin. Ja tää video on tota, 10K spesiaali. Mulla oli IG, ssä mulle tuli 10 000 seuraajaa täyteen. Niin mä sen kunniaksi laitoin sinne kyselyn, että mistä te haluatte, että mä teen videon. Ja siinä tuli semmoinen kysymys tai vastaus, että kerro sun lapsuudesta. No mäpä kerron. Mä kerron mun lapsuudesta vuosilta 0-12 siihen, mistä teini-ikä alkaa. Teini-ikä alkaa 13, näin, tai näin mä käsitän, koska englanniksihan se on 13. Eli, eli mennään nyt videoon sitten. Tämä video tulee ole todella aito, yksi ehkä aidoimmista videoista, mitä mä oon koskaan tehnyt. Ja mä jätän paljon sanomatta tällä videolla, ihan vaan suojelakseen henkilöitä, ketä tällä videolla esiintyy. Jätän paljon sanomatta ja näin. Ja tätä en väritä mitenkään. Tämä on ihan näin, miten tämä on. Ja miksi mä teen tämän videon? Varmaan suuri kysymys, miksi mä kerron mun lapsuudesta. No sen takia, että jos joku on kokenut jotain samanlaista, niin pystyy saamaan tästä jotain tukea tai jotain, jotain hyvää. Se on se syy, miksi mä teen näitä mun videoita. Että sä pystyt samaistumaan näihin tai saada jotain näistä. Jos sä, jos sä saat tästä jotain, niin silloin mun videon tehtävä on tehty. Okei, mennään videon aiheeseen. Vuodet 0-6. Mä en oikeastaan muista yhtään mitään. Mä muistan muista mun vauva vuosista yhtään mitään tai vuosista ennen, kun me muutettiin pasilasta pois. Mä en muista. Se on kaikki on semmoista ihme sumua. Jotain juttuja mä muistan sieltä sun täältä, öö, mutta kaikista semmoinen niin kipein muisto, mikä mulla on, ehkä sen takia mä muistan sen niin hyvin, on se, kun me muutettiin Pasilasta tonne Vantaalle. Ja mä joudun jättää kaikki kaverit, mitä mulla oli silloin siellä Pasilassa taakse. Mä en edelleenkään tänäkään päivänä tiedä, mitä heille kuuluu ja tuntuu tosi oudolta puhua näin niin kuin todella, todella, todella monen vuoden jälkeen siitä, mutta jos joku muistaa kukaan Juuso Pasilasta, niin tässä mä olen moi. Ja niin, Mä jouduin muuttaa tosiaan Vantaalle, kun me muutettiin Vantaalle. Me muutettiin, mun, mun, äiti, minä, mun äiti ja minä ja mun veli, me muutettiin mun mummille asumaan. Me asuttiin siellä yhdessä kaikki. Niin muutettiin Vantaalle jo tosiaan. Ja siellä mä jouduin aloittaa koulun. Ensimmäinen luokka, mä en tunne ketään. Mulla oli todella, todella, todella vaikeet sopeutua. Mulla oli oikeasti todella vaikeaa. Mulla oli kauhean vaikea saada mitään kavereita tai mitään, koska se oli, mä olin ihan uutena siellä. Ja mun, mun siis ihan tämä on mun koko niin kun olemus on ollut sitä siitä lähtien. Mutta mulla on tietenkin se, että jos mulla on jotain hyviä ystäviä, niin mä haluan pitää ne lähellä. Et totta kai mä oon, mä oon tosi avoin, nykyään mä oon tosi avoin, mä en ole aina ollut näin avoin, mä oon joskus ollut tosi tosi sulkeutunut. Ja mä avaan näillä videoilla vähän sitä, että millainen mä oon ennen ollut, millaisen matkan mä oon käynyt tähän näin tämä meni nyt vähän itteni toistamiseksi, mutta joo. Niin, heti melkein ensimmäisestä koulupäivästä lähtien, niin mua kiusattiin todella rankasti, että suljettiin pois porukoista, tätä perus, just semmoista, kun mä oon uusi, mä en tunne ketään, mun on kauhean vaikea tutustua kenenkään, ja tätä jatku aika lailla niin yläastele asti. Et mä olin, mun koulu kärsi siitä, mutta siis siihen vaikutti muutkin tekijät kuin pelkästään koulu. Et siinä oli myös, tota, ei perheessäkään ollut asiat kauhean hyvin, että isä ja äiti oli eronneet ja niillä oli tosi riitasaa. Ja sitten mä, siinä on se syy, minkä takia mä olen oikeastaan pelännyt tehdä lapsia, koska mä pelkään, että mä toistan ne samat virheet, mitä mun isä toistaa. Mutta sitten me päästään siinä taas siihen, että miksi mä haluan olla paras mahdollinen versio itsestäni, koska jos mä oon paras mahdollinen versio itsestäni, niin siinä ei jää paljon tilaa virheille. Mä yritän optimoida mun kaiken niin kun performanssin silleen, että mä en tekisi virheitä, mutta sitten kun mä teen virheitä, niin mä yritän oppia niistä. Tämä meni nyt vähän sivuraiteelle, joo, mutta on kauhean vaikea kertoa tämä sujuvasti. Niin... Öö, No ihan tosi, tosi, vaikea ollut lapsuus. että mä en, mä en, paljon mitään hyvää löydä sieltä. Okei, videopelit. Mä pelasin tosi paljon video. Me pelattiin mun veljen kanssa tosi paljon videopelejä. Ja sitten myös, mitä mä tein väärin myös omassa lapsuudessani, se kun mua kohdeltiin väärin, niin mä kohtelin mun pikkuveliä väärin. Mä, mä kiusasin häntä ja sitten kiusatusta, tuli kiusaa ja siinä määrin, että mä kiusasin mun veljeä, kohdistin sen pahan olon siihen ja sitten myös mun äitiin. että mä oon ollut tosi hirveä ihminen joskus. Ja niin, tota, ehkä kaikista pahin semmoinen, mikä mulla oli semmoinen kiusaamisjuttu, niin oli toi kuudes luokka, niin mä olin vaan 50 prosenttia paikalla, Just sen takia, kun mulla oli niin paha olla. Olla kotona, olla koulussa, olla ylipäätään kotona. Mä en ymmärrä, miksi mä uhriuduin niin paljon lapsuudessa. Mä en vaan ymmärrä. Nyt kun mä jälkeenpäin mietin, niin olisinko mä voinut tehdä asialle jotain, että mä en olisi ollut niin raukka. Varmasti olisin voinut tehdä paljonkin asioita, mutta mä en vaan jotenkin uskaltanut oikein niin kuin elää jostain syystä. Mä en ymmärrä, miksi sitten se eiskaluokka, no ei, ei se seiskaluokkakaan, siis mun peruskouluhistoria ei ole mitenkään hyvä ja sen takia mulla on tosi huonot arvosanat koulusta, kun mä en ollut paikalla, mä oon tosi paljon ja, ja sitten näin aikuisena myöhemmin jälkeenpäin miettii, niin olisi vaan pitänyt käydä se koulu, pureskelen silleen, että kyllä mä käyn tämän, mä hoidan tämän loppuun, mä, mä teen tämän ihan, mä teen ihan kaikkeni. Siksi mä oon niin kiitollinen, niin otollinen siitä, että mä sain nyt oman tyttären, mä pystyn käy, olla tekemättä niitä kaikkia samoja virheitä, mitä mä olen itse tehnyt. Mä pystyn opettaa hänelle niin paljon ja antamaan niin paljon. Mä oon itse tehnyt asioita paljon väärin, niin mä pystyn varmaan toivottavasti sitten näyttää mun tyttärelle, miten asiat hoidetaan oikein. Ja miten mä pystyn olla oikeanlainen isä. En mä sitä väitä, etteikö mun oma isä olisi ollut hyvä isä. Totta kai, mutta hän teki paljon semmoisia ratkaisevia virheitä, mitä mä en nyt halua avata tässä näin, mitkä vaikuttaa muhun edelleen ja pahalta tuntuu puhua henkilöstä, joka on tällä hetkellä käynyt tosi paljon kaikkea pahaa läpi, että edelleen on sairaalahoidossa ja näin, Mut, niin. Tämä on niin vaikea, mun on vaikea pysyä tässä asiassa, tosi vaikea. Mä koitan parhaan mahdollisimman kykyni mukaan saada tämän mennessä sujuvasti, mä en vaan oikein osaa mutta sitten mä haluan kuitenkin tehdä tämmöisen videon, mikä on näin aito. Okay. Eli anteeksi paljon sinulle katsoja, jos katsot tät, kun katsot tätä ja kun mä hypin näin paljon, mutta tämä on mullekin tosi vaikea niinku purkaa tätä. Tämä on vähän samalla, kun mä käyn tätä, niin tämä on tosi terapeuttista puhua tästä näin. Olen totta kai puhunut ystäville ja kaikille näin, mutta siis niin... Mä en ole koskaan oikeastaan kameralle ennen niin, niin raasti sanonut tätä kaikkea, niin kuin mä nyt sanon. Ihan tuo, suoraan tulee täältä sydämestä. Mä olin tosi laiha pieni poika, enää mä en ole laiha. Sellainen, mä olin tosi tosi laiha. Mä niinku, jos mä, mä voisin laittaa jotain mun koulukuvia tähän näin. Tai mä en laita tähän videoon, mun täytyy te tehdä semmoinen video, missä mä vaikka laitan niinku koulukuvia, mil miltä mä oon näyttänyt. Niin mutta sitten taas toisaalta mun ulkomuoto ulko voi olla yksi syy siihen, että miksi mua on kiusattu niin paljon. Mä olin tosi pieni, tosi heikko, tosi heiveröinen. Mä olin helppo kiusata. Se on varmaan just se, että mä olin helppo kohde. Mutta tässä on myös paljon, paljon myös semmoisiakin juttuja, että tota, tota, tota just yksi, niinku, yks, sanotaanko näin, niinku, pahimmista kiusaajista, niin hänestä, mä, mä oon niin anteeksi antava ihminen, niin hän on muodostunut, tai siis hänestä on tullut mulle niin kuin tuo, tuota, sydänystävä. Et mä annoin hänelle anteeksi silloin ne kaikki, mitä meillä on ollut paljon niin kaikkea. Mä en halua hänen nimeä tässä sanoa tai mitään muutakaan sen enempää. Että hänelle ei tule mitään pahaa tästä näin, mutta... Kaikki on anteeksi annettu, kaikki on unohdettu, mutta mä haluan vaan, kun kysyttiin, että kerro sun lapsuudesta, niin tässä mä kerron. Tämä ei ole mikään ruusunen tarina että mä toivon, että mä pystyn antaa mun omalle lapselle, tai siis mä yritän, mä annan sille kaikkeni, ihan, ihan kaikkeni. Tämä, tämä, juuri, tämä, become the best version of yourself, se on just se, tai become the strongest version of yourself, se on just se, mihin mä pyrin ja mitä mä haluan saada aikaan. Ja mä haluan saada aikaan, että mun tyttärellä tulee ole aivan uskomattoman hyvä elämä. Ilman mitään harmia, ilman mitään pahaa. Totta kai tulee ole pahaa, mutta mä haluan koittaa parhaan mahdollisen mukani auttaa siinä kaikessa, että hän ei joutuisi kokemaan tätä samaa läpi, mitä mä oon kokenut. Siinäkin määrin mä pystyn tavallaan, mä pystyn samaistumaan, just sen takia mä pystyn samaistumaan Eminemiin niin paljon, koska hän on myös kokenut paljon, mutta sitten taas mä en ymmärrä tätä. Hän käyttää tosi paljon värikynää ja lähtee niinku loukkaamaan ihmisiä. Mä en sitä oikein ymmärrä, mä en ole oikein koskaan ymmärtänyt, tai nyt kyllähän varmaan suutuspäissään tekee kaikenlaista. Onhan mäkin suuttuneena loukannut kaikkia, mitä nyt löytyykään. Niin. En tiedä, mutta siis en, en, halua lähteä tuomitsemaan ketään, mutta tämä on mun tapa toimia. Tällä ei mä haluan toimia. Mä haluan, vaan silleen, että oikeastaan, että kaikilla olisi hyvä olla. Se on mun semmoinen niin naivilta ja lapselliselta, kun se kuulostaakin. Mä haluan vaan, että kaikilla olisi hyvä olla ja me, me, kaikki voitaisiin elää hyvin tässä maailmassa. Kaikilla olisi vaan kaikki olisi vain niin kuin all is good, mutta totta kai maailmassa on paljon pahaa. Se on ihan ymmärrettävää. Ja... Mä, mä, mä tällä hetkellä mietin, että kannattaako mä julkaista tätä, koska tämä on, on tosi aito. Tosi, tosi aito. Ja... Tämä on ehkä virhe, että mä kerron tästä näin avoimesti. Mutta mä haluan kuitenkin kertoa tämän tarinan, tai tän niin kuin jutun, miten tämä on mennyt monelämä tähän asti. ehkä joku sitten pystyy samaistumaan ja saamaan jotain tästä. Mutta siis sen sanon, että on paljon, paljon pahaa mulle tapahtunut ja ehkä on uhriutunut niistä liikaa. Ehkä ne ei ollut niin pahoja asioita, mitä on tapahtunut tai sitten on ollut, mutta sillä ei ole väliä. kaikki- ainut milloin väliä on tämä hetki ja miten tässä hetkessä eletään ja tämä tulevaisuus. Menneisyys on mennyttä, sille ei voi mitään, sille, ei, sille oikeasti ei voi mitään, vaikka kuinka mietti se murehti sitä. Siksi mä painotankin sitä niin paljon, koska mä oon joskus, no mä tuun menemään tähän näin sitten sillä 13 eteenpäin, koska silloin mulla kaikki nämä, mitä on ollut, niin silloin nämä kaikki puski päälle. Kaikki puski päälle silleen, että mulla tuli semmoinen periodi elämässä, mä en pystynyt tähän mitään, mä lamaannuin ihan täysin. Mä en tiedä, siihen on monta tekijää sitten taas, että mistä sekin johtuu, mutta mä palaan sitten siihen siinä videolla 13. Mä voisin itse asiassa laittaa sen 25. Se on tosi hyvä itse asiassa, koska 25, silloin mulla tapahtui semmoinen ahaa täällä päässä. Tämä ensimmäinen ahaa tapahtui jo silloin, silloin tota, ennen sitä, mutta siihen mä myös, siitä mä myös kerron sitten tulevalla videolla. Mutta tämä video oli tässä. Kiitos sulle, kun katsoit. Toivottavasti tämä oli edes jotenkin semmoinen, että ymmärs jotain. Tämä oli tosi all over the place. Mun on kauhean vaikea pysyä siinä niin kuin mennä näin. Että toi poukko oli paljon. Mä oon pahoillani siitä, mutta tämä tuli aidosti ja tämä on kuka mä oon. Mä en pahoittele sen enempää itseäni, mutta jos sulla oli ikävä katsoa tätä, niin sitä mä pahoittelen. Mutta jos sä nautit tästä videosta, niin se on hyvä. Kaikkea hyvää sulle. Me nähdään ensi videolla. Moro!